Ai niin, mietin, että voisin olla tuolla. No, en nyt enää saa tehdä. No niin, ajamat on valmiina, kilpailijat valmiina, lähtee kolmannella. 1, 2, 3. Kaikki 4 lähti yhdessä kädessä taktiikalla. Pysähdin tuolle tähän, niin näin. Jätin auton puolelta, nyt pitää tulla päästä. No en tiedä, kun meillä ei aina 800 kilometriä ja mulla on vaan, onko sultana jäämeriä, mulla on marmoriauto perseen alla, missä minä asuin ja koira on siellä kyydissä ja lista on. Päällysten nyt heti tulee kyytiä, että tulenko yhtään, mutta ei ole muuta, joka tekee yhtään mitään. Eikö se vappata? Hyvä. 35 minuuttia vaikka luopunut ja se voi kannattaa kolme kertaa. Toista kesänä viimeistä. Sinnekö suuntaan? Kuule Jäämeri, minä viime juhannuksen vietiin, minä ajoin Kemppisjärveltä koko sen yön ajon kuule. Sitten Karikasniemessä yövyin autossa, niin yksin kun minä ajoin juhannuksen, ajoin 3000 kilometriä autolla. Mitä? Yksin. Minä olette kanssa syntynyt. 50 vuotta ajan. Ja eikö se tässä iässä pidä tehdä sitä mitä huvittaa? Ei mitään pakosta.